Kun sun kaverina tulee kaikesta mieleen biisi. Hei bro, mitä mies, onneksi sä pääsit tänne. Onneksi kaikki tää sunu on kääntynyt onneksi. Nää kaikki nollat on muuttunut tonneiksi. Okei, no. Entäs, mites sulla menee? No, mulla menee ihan jees. Mites itellä? No, nyt on kyllä pakko sanoa, että mulla menee ihan vitun hyvin. Jee, mä voin vitu hyvin, vaikka paljon minnas kipua, mä voin vitu hyvin, mä vastaan nakkauden vihaan, mä voin vitu hyvin. Mitä helvettiä, bro? Voitko sä oikeesti lopettaa ton? Ai minkä? Ton biisin jutun. Toi, et sä vedät jotain biisiä aina kun mä sanon yhtään mitään. Ei. Chillaa veli. Oikeesti, mä koitan. Mä koitan lopettaa. Hyvä. Mä en tiedä miksi me valittiin just täällä päivä. Täällä on ihan sikalämmin. Täällä on niin kuumaa. Käsi kun se hellalle pakottaa. Luulin jo että maistaa millä se on kuumaa. Kyllä on kuumaa, se on kuumaa. Eikö sä kuuntele yhtään? Sä oot ihan sika örnäsyttävää. Sä oot örnäsyttävää. Ja se suu aina länkyttämässä. Teet jollain täällä, baby, katso ne solttii. Kohdesta ne vasta potkii. Okei. Nähdään joku toinen päivä. Mä en pysty tähän. Moikka. Sä oot örnäsyttävää. Niin kanssa vielä. Okei. Moikka.